Hyvää päivää, pyhät konarvelaiset. No niin, nytten minulla on tällä kertaa, aion olla tässä videossani tosissani. Yleensähän olen aika paljon pellellyt näissä videoissa, pelkästään hölmöillyt vaan. Niin nyt ajattelin, että rupeankin tekemään tosikkovideoita. Mitäs siihen sanotte? Onks tää videota kommentteja? Saatana! No kumminkin, niin aloitetaan nyt. Mä ajattelin tässä videossa kertoa tärkeimmistä uskonnoista, mulle tärkeimmistä uskonnoista. Siis mulle tärkeimmät uskonnot on ne myös, mistä mulla on yleensä kirjojakin. Paitsi jos se on sitten semmonen uskonto, että se on niin vähän tunnettu, ettei sitten edes ole oikein kirjojakaan enää nykypäivän. Jos kaikki se uskonnon kannattajat on tapettu joskus kauan sitten. Ikävää. Kumminkin niin. Mä nyt puhun niistä uskonnoista, jotka on sen verran tunnettui. Ja sit niin paljon mun suosiossa, että mä omistan kirjojakin niistä uskonnoista. Tässä on nyt ekaksi Suomen usko. Suomalainen kansanusko, eli tää Suomen paganismi, Suomen usko nimeltään. Tämä on mulle tärkein uskonto. Mä aloitan siitä, mikä on tärkein, ja sit mä siitä pikkuhiljaa liikun siihen, mikä taas sit ei ole välttämättä enää niin tärkeä mulle. Tässä on Suomen uskonto. Kirja tämmönen. Tässä on jonkin verran tietoa Suomen kansanuskosta. Ja lisää Suomen usko. Siitä lisää kirjoja Suomen uskosta. Oi, ja lisää tulee Suomen uskosta. Joo, Kalevalaa. Ja lisää Suomen uskoa. Vanhat merkkipäivät. Tässä on myös kaikki vanhoja muutenkin Suomen perinteitä, mutta kyllä ne taitaa vähän aika paljolti olla just Suomen uskosta kotosi vähän nämä Suomen muinaisperinteet. Kumminkin Suomen uskoa. Sitten on juutalaisuus. Yes. Tämä on kanssa minulle hyvin tärkeä. Minun mielestä tää on tavallaan se alkuperäinen abrahamalainen usko, niin sen takia mä oon tavallaan enemmän ehkä tähän kuin vaikka kristinuskon tai islamiin. Tää on se alkuperäinen. Tää on se ihan eka, niin tää jotenkin, ja muutenkin tää systeemit tässä, niin mä oon lukenut tästä, niin tää tuntuu kaikkein uskottavimmalta abrahamilaiselta vähän uskonnolta. Anteeksi nyt kaikille islamilaisille ja kristityille, siis ei mitään vastaa teitä kohtaan, mutta siis mä vaan uskon eniten tähän, sori. Sitten on tämä. Eli mikä tän onkaan toi abrahamilainen mystisuus ja taikuus. Tässä on sitä. Ainakin jos oot itse lukenut musta raamattua niin tarpeeksi, niin tiedät, että tässä on just sitä abrahamilaista mystisuutta. Eniten just tuntuu, että tässä kirjassa on just kristinuskon ja juutalaisuuteen vähän suuntauntuvia tämmösiä muinaisia taikuusjuttuja ja tämmösiä muinaisia loitsuja ja just kirouksia ja kaikki tämmösiä. Koska mä oon suuri taikuusfani, niin pahus, ettei mulla ei muit silleen, siis mä oon kiinnostunut ihan kaikesta, taikuudesta, magiasta ja kaikesta, mutta siis ei mulla oikein ole paljon enempää muita kirjoja kuin tarvitsisi netistä ostaa niitä, enkä mä oikein vittiä netistä ostaa mitään. Se on vähän semmoista. Sitten on hindulaisuus. Ja tämäkin on mulle hyvin tärkeä tää hindulaisuus. Yes. Sitten on luterilainen kristinusko. Ja tää kirja perustuu eniten tähän mun kuntaan, niin tähän Taivassaloon tämä kirja. Ja ajatella, että tätä on painettu jo, täällä se onkin 95 000 kappaletta Suomessa tätä kirjaa. Ja tää perustuu eniten just Taivassalon luterilaisuuteen. Tai ainakin uskoisin, että on luterilaisuutta. Ainakin kristinuskoa tää on. Ja mun mielestä mä oon lukenut tätä, niin tää olisi eniten just tulee mieleen luterilaisuus. Kumminkin. Ja sitten on kristinusko yleensä. Oi. Paitsi että tässäkin on näitä
Mooseksen kirjoja, ja Mooseksen kirjoissa on jonkin verran niin kuin juutalaisuudestakin, tai silleen niin kuin juutalaisuudessa nähdään samalla tavalla kuin Mooseksen kirjoissa. Ja mun mielestä tämäkin on ihan hyvä, ei tää niin pahaa. Siis jotkut ihmiset valittaa kristinuskosta, että sen takia on murhattu ihmisiä ja tämmöistä kaikki jotkut valittaa, mutta siis minkä vaan aatteen takia on maailmassa murhattu ihmisiä ja niin kuin ajatuksen, minkä vaan takia oikeasti sano mikä vaan ajatus, niin sen takia on murhattu ihmisiä. Tämä on tiettyjä uskontoja, joiden takia ei ole välttämättä murhattu ihmisiä, mutta siis monen aatteen takia on ainakin murhattu. Kommunismi, mikä vaan fucking aate. Ja sitten on islam. Yeah. Jep. Tämmösiä. Nämä on niinku mulle tärkeimmät uskonnot silleen. Kun näistä ainakin mä pystyn eniten, niinku muista on vähän vaikeampi niinku saada mitään oikein tietoa, kun ei ole oikein kirjoja missään silleen. Paitsi tietty netissä voi ehkä löytyä jonkin verran, mutta vähän vaikeampi. Tostakin mä yritän, tässä juutalaisuudesta mä yritän hankkia just parhaillaan Tooria, jos vaan mä löytäisin jostain jonkun kaupan tai jonkun sivun, niin mä voisin ostaa Tooria. Mitä Tooria? Ja muutenkin niitä pyhiä juutalaisuuden kirjoja. Kumminkin. Ei sen enempää siitä sitten. Tämmöisiä uskontoja minulla, niin kuin minun nämä tärkeimmät uskontot. Tää on ehkä kaikkein tärkein just tää Suomen usko. Se jotenkin musta tuntuu, että Suomen usko sopii mulle parhaiten, mutta sit seuraavaksi ehkä eniten just sopii toi juutalaisuus sitten. Mut semmoista. Suomen uskossa ainakin mulla on tosi paljon just, mä pidän niinku monesta asiasta silleen niinku, se tuntuu semmotti niinku hienolta just kun siinä just niinku on sitä niinku, siinä on sitä voimaa ja sit siinä on sitä mystisyyttä Suomen uskossa myös ja sit siinä on sitä niinku suomalaista ajattelutapaakin siinä on tosi paljon ja sit siinä on just sitä niinku siinä on isänmaallisuutta ja sit siinä on niinku, siinä on kaikenlaista semmoista hienoa. Ja sit siinä on just niinku kaikenlaista ihan. En mä nyt jaksa ruveta selittää, se on niin helvetin suuri juttu. Se on siis niinku en mä sitä tarkoita, mutta niinku mä tarkoitan, että se on niin valtavan suuri juttu nyt, että mä rupesin nyt selittämään tässä videossa sitä. Siinä on niin paljon kaikkea. Siinä on niin paljon kaikkea hyvää. Ja se just, että niinku, et jotkut uskonnot perustuu siihen, että niinku suljetaan omat silmänsä ja niinku avataan sinisilmäisyys ja tämmöttin. Niinku, just tämmöiset muinaisuskot, niinku Suomen uskokin, niin se perustuu aika paljon siihen, just niinku, että avataan silmät ja yritetään hakea sitä tietoisuutta. Kun taas sit niinku just joku kristinuskokin niin saattaa, jos sitä niinku väärällä tavalla niinku käsittelee sitä kristinuskoa, että jos musta tuntuu, että se johtuu just jostain väärinkäsityksestä, että jos ymmärtää kristinuskon väärin, niin sit se voi mennä siihen, että niinku hakee semmoista niinku, että suljetaan silmät, että niinku ei haeta sitä tietoisuutta, vaan yritetään niinku sulkea itsensä tietoisuudelta, koska pelätään, että se tietoisuus on syntisyyttä. Mutta ei se ole syntisyyttä, ei tietoisuus ole syntisyyttä. Siis kyllä sä saat tietää asioita, ei sun tarvitse vittu sulkea sun silmiäsi tietoisuudelta. Just näin. Pärjäälle.